Tervetuloa kahtomaan meikäläisen painajaista viikolta 50 Nordschleifelta. Kuten näette, en ajanut aikajokierrosta ja taustalla oli vain ja ainoastaan yksi lämmittelykierros. Lähiruudusta 10 ja katsotaan mitenkä tässä kisassa käy. Kaikki näytti ainakin saavan puhtaan lähdön. Itse hain edelleen tuntumaan tähän Porscheen, että millä tavalla tää käyttäytyy. Ei se pientä kolistelua nähtävissä ja pyrin pysymään kaukana siitä itse. Toistaiseksi mennyt aika puhtaasti itellä. Saan hyvän vauhin tälle suoralle ja yritän kuitenkin pitää välimatkaa vähän eteen, jos tuossa nypyn jälkeen tapahtuu jotakin, jos aikaa reagoida. Ja niinhän siinä ei se ollut saksalainen ajaa pitkäksi ja saan yhden ilmaisen sijoituksen. Edessä taistellaan tosi kovasti tuosta 7. paikasta, niin yritän pitää välimatkaa taas jälleen kerran, jos siellä jotakin tapahtuu, niin ei itselle kävisi mitään. Siellä saksalainen ajoi hiekoille, en lähtenyt haastamaan tässä kohdin. Pääsen lähelle, mutta niin kuin kaasusta huomasitte, niin en täysiä ajaa. Tässä vaan jätää taas väliä. Seuraava mutkayhdistelmä on vaikea. Ja siinä näkee saksalainen ajaa seinää. Vettää leveäksi ilmainen sijoitus siitä. Älkää huoliko, en meinaa koko aikaa videolla sitten höpistä, niin saatte nauttia Porschen sulosoinnusta. Tässä mutkassa auto tuntui puskevan vähän ja en meinannut saa kunnon linjaa, mutta lopulta sain taitettua mutkan kunnialla läpi. Veikkaan, että johtui meikäläisen ajotavasta nyt, mutta tää Porsche tuntui erittäin liukkaalta koko ajan, että oli elävää, perä lähti liusumaan ja sitten jarrutuksissa tuntui, että ei mennyt millään pysähtyä. Loppuviikosta rupesin saamaan tuntumaan tähän Porscheen ja silloin ajoin paljon paremmin. Ja siitä uudestaan kanttari päälle. Hyvä. Tällä suoralla taas sama homma. Kuutossijasta kova taistelu. Yritän pysyä iskuetäisyydellä, mutta välttää itse sitten mahdolliset kolarit ja ongelmat. Tää Porsche tuntuu olevan tosi nopea näillä suorilla kyllä. Siinä eessä olevalla lähti vähän irti, mutta sai pelastettua. Yritän päästä iskemään kohti seuraavaa suoraa, mutta sitten tapahtuu virhe meikäläisellä. Hieno juttu ja ei kun viimeiseksi. Katsotaan uusintana.
Mä en oikein tiedä, että mitä siinä tapahtui. Painoinko me liikaa kaasua vai osuiko minun keula johonkin reunaan tai muuta, mikä aiheuttaa se pyörähyksen. Vielä yhdestä kuvakulmasta. Jos tiedät, mistä tuo äskeinen pyörähys johtui, niin anna ihmeessä tuohon kommenttikenttään feedbackiin, niin ota nopiikseni, koska loppuviikolla en tehnyt tuota pyörähystä enää tuossa. Tässä kohin niin ero eteenpäin oli 7 sekuntia. Niin kuin näette, niin meikäläinen liussuu puolelta toiselle, kun yritän alkaa kaventamaan sitä eroa. Nyt saatte hetken kuunnella Porschen suloisia sointuja. Siellä jo edessä oleva näky antoi meikäläiselle motivaatioa ja fiilistä iske kovempaa. Siitä taas vähän nurmikoja kantipäältä ja siitä ja... Ja vielä siitä. Saan kuitenkin hyvät vauhdit tälle suoralle. Otan tosi varovasti tämän jarrutuksen. Vähän liussuu, mutta hallittavissa. Tiputus 3. Tässä myös ajon 3. Tän otin tosi varovasti. Ero vähän lähti kasvamaan siitä. Ja ei muuta kuin seuraavat 2 mutkaa hyvin ja kohti pitkälle suoralle ja katsotaan, jos saatais kiinni eessä oleva vielä. Mutta sinä aikana kun meikäläinen yritti eksyä pitkälle suoralle, niin eessä oli kunnon taistelu sijasta 6. Niin kuin näette, peesissä yritetään olla koko ajan. Ja britti lähtee uudestaan itse sitten peesiin. Pientä osumaakin tapahtuu siinä. Tää seuraava jarrutus ja mutkat on kyllä tosi tärkeää saada oikein, ettei käy vahinkoa. Ja vahinkohan siinä tapahtuu. Pieni kolari britin ja ranskalaisen välillä. Tässä kohi tulee keltaiset liput itselle ja minä huomaan ranskalaisen palaamassa takaisin radalle. Vielä viimeinen mutka. Ja tässä kohi älyä, että siellä on britti oottamassa ranskalaista. Britti hienosti päästi ranskalaiskuski ohi maalissa ja iteltä pyörähystä lukuun ottamatta ihan puhas ajo. Nousin siellä 7. Toivottavasti tykkäsit videosta ja eikä mulla muuta. Ensi kertaa. Se on moro.